ja mä lähden sen arkkikseen seuraan. Olipas muuten hyvät, joo. Oho, paper. No niin, nyt me törmättiin täällä DigiExpossa tähän nelipelimieheen, eli Samiin. Haluatko kertoa vähän itsestäsi ensin? Terve, Sami nelinpelistä. On täällä tällä hetkellä EA-osastolla vähän pyörimässä ja näyttelemässä ihmisille FIFAa, NHL, mitä tässä nyt on tullut syksyn aikana ja tuota tulevaa tavaraa. Ja mitä itsestäni? Kova pelimies, siinäpä se. Täällä on iloinen joukko siellä. Onko ne muutkin täällä paikalla? Ei ole vielä. Just sain tuossa pojalta äsken viestiä terveisiin Jasonille, että on vähän myöhässä, mutta ne on tulossa kyllä. Että meillä on tuossa Sebu on tuolla HIFI-osaston puolella niin kuin tekemässä työtä ja sitten tullaan jossain kohtaa vähän kuvaamaan ja ottaa haastattelua. Tuossa on noita pressejä tulossa ja tämmöisiä, niin kyllä ne lupas tulla. No tästä päästä Keasin sillalla siihen, että ilmeisesti teidän YouTube-kanavalle tulee tästä ilmeisesti juttua. Ja vieraissa ohjelmaan. Pitäisi tulla ainakin jo, että en ole ihan vielä tarkkaan tiedä, mitä ne tulee, mutta vierais varmaan tulee ainakin, siellä oli jotain pressiä, siellä oli Dead Space 3:sta jotain, ja olisiko ollut SimCityssä muistaakseni pressiä tulossa, että sinne ainakin, mutta YouTube-kanavalle tulee jotain kyllä, että lisää täytettä sinne, että käykää katsomassa. Tosiaan nelinpeli.com on tämä YouTube-kanava. Kyllä. Ja niin, teillä on myös muuta siellä sisältöä kanavalla. Kyllä siis, no YouTubessa nyt ei ole kuin video tietenkään, mutta siis jos nelinpeli.com, niin sieltä löytyy siis meidän iki-iloiset podcastit ja sarjakuvaa, blogeja, vaikka hintsusti vielä, taitaa olla meikäläisen ainoat, mikä siellä tällä hetkellä on, koska pojat ei kirjoittele vielä mitään, mutta, tai siis kirjoittaa, mutta ne vielä viimeistelee, mutta siellä on kaikkea hassuhauskaa, että meilläkin on paljon ideoita ja vähän ukkoja ja vähän aikaa niin sanotusti, niin hitaasti, mutta varmasti mennään eteenpäin niin sanotusti. No niin, ja se on vähän peliruukossakin, että kun jo ihan harrastusbudjetilla tätä mennään, niin se on, mennään täälläkin. Nyt sitten onneksi saatiin tuota sisäänpääsy ihan tiedottajalta. Ei huono. Joo, niin, haluatko sanoa teidän podcastista, kun siitähän tämä taisi kaikki alkaa kuitenkin, tai sinähän liityit siihen myöhemmin, mutta niin. Ei, siis podcasti kaksi kertaa viikossa, siis kahden viikon välein tulee. Eli no itse asiassa huomenna on uusi nauhoituspäivä ja ensi viikon tiistaina pitäisi tulla sitten esille. Mä en tiedä milloin te näytätte ihmiselle tätä videoa, mutta joko tulevaisuudessa tai menneisyydessä. Mutta joka tapauksessa kaksi kertaa kuukaudessa nauhoitellaan ja kahden viikon välein siis tulee aina uusi podcasti. Ja mitäs siellä? Siellä länkytellään siis ne, jotka ei ole kuunnellut, niin ihan siis randomilla aloitetaan niin sanotusti ja katsotaan mihin päädytään. Sitten editään vähän uutisia, mitä nyt on tulossa tuosta noin. Puhutaan peleistä, mitä on pelattu. Ja sitten meillä on nyt rupeaa tulemaan sellainen vähän niin kuin vaihtuva periaatteessa viimeinen pätkä siihen. Puhutaan vähän esimerkiksi pelimaailmasta, pelifiiliksistä, mitä tuntemuksia pelit antaa, pelimusiikeista. Siis tämmöisistä niin kuin vähän vaihdellaan, niin kuin, ettei ole joka kerta ihan samat kategoriat niin sanotusti. Niin vähän katsotaan, että mitä sieltä aina keksitään, mutta siis se on sitä. Neljä miestä länkyttää keskenään siinä ja nauraa todella hölmöille jutuille ja mikä siinä se parempaa. Joo, tosiaan voi kyllä suositukset pistää ihan tästä. Itsekin olen sen kuuntelija. Kiitos. Kiitoksia sulle tästä. Kiitos. Ja me lähdetään tästä jonnekin suuntaan. No niin, tässä meillä Mikkis jännittyneenä pelaa SimCityä, tätä julkaisematonta. Tästä ei saa kuvata pelikuvaa, tämä on alfa-versio. Mutta Mikkis on tässä nyt hetken tätä testailut ja Mikkis, miltä peli tuntuu? No, mä voisin tietysti lähteä siitä, että mä en ole itse pelannut SimCityä ikinä, mutta SimCityä kyllä. Niin. Periaatteessa ehkä voi jotenkin verrata toisiinsa, mutta joo, kyllä tämä nyt toisaalta ihan mukavalta pelit vaikuttaa. Siis, tämä on jotenkin hieno, kun mä nyt tein tänne semmosia asuinalueita, niin no nyt ne on näköjään kaikki rakentanut, ei kun ei olekaan, tuolla on vielä. Mutta näkyy ihan, että porukka niinku rakentaa noi talot tohon alueelle. Onko siellä vieläkin jotain kuhinaa? Ei. Mut kuitenkin niinku, siis kyllä mä uskon, että mä tähän voisin joskus aina välillä vähän pelaista tätä, jos tää itselle joskus hankkisi. Joo, mä voin sanoa sen verran, että
yskis. Viimeinen SimCity, mitä mä olen pelannut ja minkä koin hyväksi, niin oli SimCity 4000. Ja mä itse asiassa olen toivonut, että tulis sellainen samantapainen SimCity. SimCity Societies oli viimeksi tullut. Siinä menee kaupunki näköjään meteorisateessa, mutta ei se mitään. Mihin mä jäin? Niin, tosiaan nyt täältä on tulossa tämmönen enemmän mun mielestä SimCity-tyylinen. Tällainen se pitäisi olla. Tää näyttää upealta. Joo. Siinä meni Mikkiksen kaupunki. Mikkiksestä tulee tulevaisuudessa pormestari. Thanks for playing. Ai se loppui siihen. Aivan. Demo joo loppui näköjään tohon. Joo. Joo, se on reilu peli. Ihan. Kyllä toi on silleen kiinnostava. Joo. Mutta se siitä, me lähdetään tästä eteenpäin. Tämän peli menee ostoon, suosittelen, vaikka ei ole pelannutkaan. Enkä tiedä minkälainen on. Ihan sama. Mä lähden kakalle. No niin, nyt on Arkiksella testissä Crysis 3, jota emme voi vielä tuohon kameralle näyttää, kun on niin varhaisessa beta-versiossaan, niin nyt vaan saatte ihailla meitä, ettekä näe itse peliä. Sä oot vähän aikaa pelannut, niin miltä tuntuu? No jos sen paremmin tietäis, niin sanoisit, että tää on Crysis 2 uuden aseen kanssa. Okei. Okay. Just. Miltä näyttää, miltä tuntuu pelata? Siinä on aika hyvä yhteenveto, niinkö? No siis en voi sanoa, että tässä olisi niinku tämän 2 minuutin pelikokemuksen ajan huomannut mitään pelillisesti uutta. Eli ihan kakkoselta kyllä tuntuu, että ja ei perkeleen jousella osu mihinkään. Saatana. Okei. Tää kuoli taas. Joo, se riitti mulle. Kiitos Crysis 3:sta. Eikö 2:sta vai kumpi tää nyt oli? En oo ihan varma. No joo, se on tosiaan Crysis 3 ja Arkis ja Mikkis tässä ja me jatketaan jonnekin suuntaan. Tässä on Arkkis-peli ruukusta ja meillä on täällä Niklas Schönemann. Olihan se oikein? Suurin piirtein. Joo. Hän on täällä edustamassa Panvisionia ja ajateltiin nyt niinku kysyä, että mitä hän tekee. Elikkä mitäs teette Panvisionilla? No on Panvisionilla tällä hetkellä tuotepäällikkönä Suomessa, eli mä vastaan siitä, että miten meidän tuotteet näkyy ulospäin. Eli markkinointi ja PR. Joo. Minkälaisia julkaisuja teiltä on niin kuin myyty ulospäin tässä lähiaikoina? No meillä on aika hyvin täällä DigiExpossa esillä ne meidän uusimmat julkaisut. Eli löytyy toki Konamilta klassinen Pro Evolution Soccer, löytyy myöskin Bethesdalla Doomia. Meillä on myöskin tämmöisiä uutuuspelejä tunnetuista sarjoista, kuten Assassin's Creed ja Resident Evil. Mutta sitten taas toisaalta meillä on tulevia, kuten toi ystävämme sininen siili Sonic. Eli Sonic Racing Transformed tulee pari viikon päästä tulos, niin se on täällä pelattavissa. Joo, niin sitähän tosiaan itsekin testasin siellä Panvision Playgroundilta, mistä ei valitettavasti saatu yhtään kuvamateriaa ulos, mutta tehän se tiedätte jo. Kävi tosiaan tämmönen akki, että teknisiä ongelmia sun muuta. Haluaisitte kertoa vähän sun työstä? No, eipä siis sinänsä mitään ihmeellistä ole, eli vastataan erilaisista pelien näkyvyydestä. Se voi joskus olla PR niin kuin teidän kanssa, se voi joskus olla markkinointia, mainontaa ja joskus se on yleisötapahtumia, niin kuin nyt ollaan täällä näin alana toisaalta ja toisaalta niin kuin Panvisionin julkaisijat täällä DigiExpo-messuilla. Joo. Mikä olisi tämän hetken kuumin julkaisu?
No, jos katsotaan viime viikkojen noita Figman pelilistoja, niin siellä näkyy aika hyvin tämmöinen trendi, että nämä vuosittaiset NHL ja FIFA, kun tuli ulos, niin sen jälkeen on ollut enemmän tämmöistä K18, K16 HC-pelaajan toimintapeliä. Et sieltä on tullut Resident Evil, joka on mennyt ykköseksi, sieltä on tullut Dishonored, joka on mennyt ykköseksi. Sieltä on tullut viime viikolla Medal of Honor, joka oli ykkönen, ja ensi viikon ykkönen on Assassin's Creed 3 aika varmuudella. Joo, sehän on tosi tunnettu. Minkälainen pelimies sä oot itse? No, mä olen vähän tämmönen vaihteleva pelimies, et tietyt pelisarjat, tietyt pelijulkaista, jos mä innostun, niin mä pelaan niitä aika paljon. Et mä en ehkä ihan kaikkea niin kuin työympäristön ulkopuolelta kokeile. Mutta just tämmönen toimintapelit, roolipelit, strategia on tosi lähellä sydäntä. Toki välillä täytyy myöntää, että jotain lätkääkin tulee vähän pelailtua. Joo. Konsoli vai PC? No, PC ja Xbox. Joo. Minkä takia Xbox, miksei PlayStation? No itse se on aika juurta juonnasta tuolta Pleikka kakkosesta ja ekan Xboxin julkaisusta. Eli silloin Pleikka tuntui enemmän semmoiselta, Pleikka kakkonen nimenomaan tuntui sellaiselta graffapäivitykseltä Pleikka ykköseen. Ja kun Xbox tuli ulos, niin niillä oli niinku teknisesti mahdollista tehdä oikeasti roolipelejä kovalevyn myötä. Strategiapelejä myönnetään, että niitä ei paljon tullut, mutta se oli teknisesti mahdollista. Niin siinä vaiheessa mä vaihdoin Pleikasta, mä olin vannoutunut Pleikkamies, vaihdoin Xboxiin. Just kun se oli niin lähellä sitä mun PC-pelitaustaa, ne sisällöt ja pelityypit siellä. Okei. Sä oot vaihtanut Pleikkarista Xboxiin, niin mä haluaisin tietää sulta noista ohjaimista mielipidettä. Eli kumpi sun mielestä on parempi ohjain? No siis Pleikkarin perusohjaaja on ihan avuton, eli mä toivoisin, että mä saisin jonkun niin kuin tavan saada Xboxin ohjaimen Pleikkarille. Mutta meillä on toki se, että me myydään Suomessa Big Benia, jolla löytyy erilaisia, erityylisiä ohjaimia myöskin Pleikkarille, eri tavalla muotoiltu, vähän isompaan käteen, vähän pienempään käteen, vähän erilaiset napit ja niin poispäin. Joo. Ei kai. Tässä sitten muuta. Onko sulla mitään peliä tällä hetkellä pelattavana? Tällä hetkellä mä itse toki odotan Assassin's Creedin kimppuun pääsemistä aika tavalla. Mutta mikäs mulla olisi nyt pelilistalla? Max Payne taitaa olla seuraavaan. Kolmonen toki. Okei, mitkä odotukset? Aika kovat odotukset. Edelliset pelit on ollut erittäin hyviä. Ja näin täytyy sanoa, että vaikka se on kilpailijan tuote, niin silti odotan kolmostaan. Joo, se on sitä suomalaista osaamista. Kyllä. Paitsi ei kun kolmonen ei olekaan. Hups. Niin. Joo, ei kai tässä sitten muuta. Kiitos Niklas Schönemann. Ja... Joo. Kiitos. Kiitos. No niin, ja peliruku tässä nyt testailee. Epic Mike 2. Power of 2 tästä tällä PlayStation Movella. Vähän arkikselta kysytään, että miltä nämä kapulat tuntuu. Tää itse peli tuntuu aika mielenkiintoiselta, mutta tää Moven ohjain sitten tuntuu taas selvästi niin kun epätarkemmalta kuin esimerkiksi vertaa viihin. Okei. Tossa no Move-ohjaimet nyt, niin se on jäljitelty samoja nappeja kuin perusohjelmassa totta kai. Tuossa toisessa on tuo tatti ja toisessa sitten tuo liiketunnistin pallo. Ja no siis, se vaihtelee väriä tuo, että mitähän tuo niinku meinaa tuossa? Ei, en oo kyllä huomannut katsoa, että en tiedä. Täällä oli kova melu, että tämä on vähän huono toista haastatella, kun oikeastaan kuulee, että mitä toinen sanoo. Täällä oli hirveä musiikki tässä PlayStation Move-alueella, kun täällä on kaikenlaista SingStaria ja muuta tuollaista tanssipeliä, niin tää on aika jyty täällä. Arkisia testailemaan Epic Miketa, ja mäkin tuossa itse asiassa testasin sitä
pienen hetken. Mä en saanut mitään selvää siitä, kun mä en tiedä yhtään, mitä siinä kohdassa piti tehdä, missä mä olin. Ehkä siinä on tullut aikaisemmin ohjeistus, mitä siinä pitää tehdä. Niin ei ole oikeastaan mitään hajua siitä, että se jäi vähän pieneksi minun kokeilu. Ehkä pitäisi kokeilla vähän uusiksi. Joo, mitä ihmettelet? Heti starttia. Ajattelin pausen pistää lähteä kakalle. Joo, selvä. No niin, peliruukku ja mikkis ja DigiExpo edelleen. Ja Panvisionissa meillä oli tämä herra haastattelussa, mutta me ei välttämättä saatu sitä mitään materiaalia ulos, kun oli teknisiä vaikeuksia, mutta nyt yritetään uudestaan. Ja sä varmaan haluat esitellä itsesi ensin. Moi, joo. Mä oon Tuomisen Jani Nordic Game Supplylta ja edustamme muun muassa muutamien pelien lisäksi myöskin näitä Turtle Beachin pelikuulokkeita, mitkä meillä täällä messuillakin nytten tällainen, ei nyt niin isosti, mutta että kuitenkin ollaan esillä täällä hiukan ja tutustuttamassa ihmisiä tähän Turtle Beachin pelikuulokkeen maailmaan. Joo, varmaan voitaisiin käydä vähän läpi näitä kuulokkeita. No joo, itse asiassa nämä meidän demoyksiköt, niin nämä on niinku ihan uutta juttua nyt niinku Suomessa, varsinkin niinku Turtle Beachin osalle. Ja me ollaan niinku haluttu nyt tuoda niinku ihmiselle, että ne voi testata näitä kuulokkeita ennen kuin ne tekee sen ostopäätöksen. Mikä on niinku kuulokkeissa mun mielestä tärkeä juttu, koska totta kai sä haluat sellaiset kuulokkeet, mitkä on myöskin tuntuu hyvältä sun päässä. Ja tänä päivänä niin mun mielestä Turtle Beach on varmaankin ainoa, joka tarjoaa niinku kuluttajalle sen mahdollisuuden, että hei, tuu testaamaan, jos tykkäät, osta pois hyvät kuulokkeet, jos et tykkää, niin sitten on muitakin vaihtoehtoja. Niin me ollaan tuotu nyt, meillä on periaatteessa kahta eri tällaista niin demoyksikkomallia, ja näitä löytyy periaatteessa hyvin varustetuista pelimyymälöistä. Noista markettiketjuista, Anttiloista ei vielä löydy, mutta toivottavasti jo ensi vuoden puolella niihinkin alkaa menemään, mutta kaikki tämmöiset verkkokauppa.comit, VPD:t, GameStopit, ylipäätänsä tämmöiset pelierikoiskaupat, niin pitäisi löytyä tämmöinen testiyksikkö. Ja me ollaan laitettu näihin testiyksiköihin oikeastaan nämä meidän myydyimmät mallit. Näistä puuttuu ihan nämä 300 euron kuulokkeet, mutta sen voi jokainen niinku päässä laskea, että ne on niinku ihan jo huipputasoa. Mutta näistä saa sen niinku hyvän niinku kontrastin. Että löytyy niinku ihan tämä halvin B11, mikä on noin 5-60 kuuloke, riippuen kaupassa, mistä sen ostaa. Ja aina niinku PX21, mikä on tällä hetkellä meidän varmaan yksi myydyimmistä universaaleista headseteistä. Aina tänne PX3, mikä on sitten niinku tämmönen langaton vaihtoehtomalli. Että tästä niinku ihmiset saa myöskin niinku, testata, että mikä on se ero näiden niinku kuulokkeiden välillä, että mitä sä saat 50 ja mitä sä saat 120-150. Joo, kyllä se on että ei tarvi vaan siihen myyjän sanaan luottaa, että vaan voi tosiaan itse, toi on kyllä hyvä juttu tää tällainen, että pystyy itse sitä tosiaan testaamaan. Nimenomaan, ja me halutaan niinku tuoda sitä semmoista niinku luottamusta myöskin siihen niinku tuotteeseen, että se on niinku aina, että se asiakas kokee niinku sellainen niinku itsensä niinku hyväksi, että on niinku reilu peli, että mä voin kokeilla ensin ja sitten vasta mä päätän, että ostanko vai että menen sokkuna ostamaan, että nää näyttää kivalta, sit menet kotiin ja korvaa painaa, on tekonahkaa, kuppeja, korvat hikoaa ja ei pysty pelaamaan pitkiä pelisessioita, niin mun mielestä tää on tosi hyvä juttu. Kyllä joo. Niin. Ne hinnat vaihtelee 50 ylöspäin, niin. No halvimmat on 5. No nyt itse asiassa sanotaanko, että tämä B11 ja X12 on niinku messutarjouksena täällä DigiExpoilla VPD:n osastolla, niin 50. Normaalisti tämä on niinku 70 kuulake noin pyöreästi, mutta riippuu. 70 on sitten jo markettihinta, että aina erikoiskaupat myy aina pikkasen halvemmalla näitä. Okei, niin. Mites nämä nyt sitten P ja X näissä eroa? Niin, erittäin hyvä kysymys. Elikkä mietin itsekin sitä useamman kuukauden, että mikä tää on tää P ja X, niin se on hyvinkin yksinkertainen. P tarkoittaa yhtä kuin PlayStation, X tarkoittaa yhtä kuin Xbox. Ja täällä huomataan, että täällä on X12, niin tää on niinku Xbox-kuuloke, mutta tää toimii yleensä ottaen kaikki toimii myöskin PC:llä ja Macillä. Elikkä
jos ajatellaan niin kuin konsolipuolta, niin jos lukee vain X niin ja sulla on pleikkari, niin elä osta sitten sitä X-kuuloketta. Mutta jos sulla on pleikkari, niin sitten sä voitkin PX-kuuloke sopii jo sit, niin kuin molempiin. Eli PX-merkintä tarkoittaa sitä, että se on niin kuin pleikkarille sekä Xboxille. Ja vieläkin mennään pikkasen yksityiskohtiin, eli jos P on ennen X, niin se on suunniteltu pleikkarille. Ja jos X on ennen P, niin se on suunniteltu Xboxille. Joo, tosiaan värityskin ehkä vähän myötäilee, niin niistä jo ulkonäöstäkin näkee, että kummalle ne on. Oliko teillä PClle minkälaisia malleja? No itse asiassa lähestulkoon kaikki toimii niin kuin myöskin PCn kanssa. Mutta tällä hetkellä, jos niin kuin hakee hyvää hintalaatusuhteella olevaa niin kuin PC-pelikuuloketta, niin mä ehdottomasti suosittelen tätä PX21. Että on niin kuin, ja se, mikä tässä PX21 on myöskin hyvä juttu, niin tää on universaali headsetti. Eli tää toimii kaikkien pelikonsoleiden kanssa lisäksi. Eli siellä ei tarvitse mitään kikkailua niin kuin tehdä. Et tää on niin kuin ehdottomasti, niin kuin, ja tää on jopa mun omassa PC-pelikäytössä kotona. Et tää on niin kuin paras ostos kyllä PC-pelaamiseen. Joo, toi on hyvä idea, että tosiaan kaikille laitteille käy sama, että montaa kuuloketta välttämättä tarvii omistaa. No joo, se on ihan reiluukin, että sun ei tarvi niinku pitää jokaiselle konsolille omia kuulokkeita, vaan että ostat yhden kuulokkeen, niin se toimii käytännössä kaikissa niinku pelilaitteissa, mitä kotoa löytyy. Ja, niin ja sen täytyy vielä sanoa ja kehua tätä meidän hienoa Turtle Beach-brändiä. Turtle Beach on myöskin varmaan näitä harvoja, ellei jopa ainut pelikuulokevalmistaja, joka antaa tuotteelle 2 vuoden takuun. Et yleensä ne on semmoista vuoden takuuta, niin Turtle Beach, me ollaan niin vahvoja siitä laadusta, että me ollaan niin annettu jokaiselle kuulokkeelle 2 vuoden takuun. Mutta tosiaan kuitenkin noita halvimpiakin saa ihan sopu hintaan, vaikka onkin laadukkaat ihan sieltä halvimmasta tai edullisemmasta lähtien. Jos se pelkää pelikäyttöissä, jos kuuntelee musiikkia, niin onko sitä myös siinä käytössä hyvin? Kyllä siis, eli musiikkia, leffa, pelaaminen, kaikkeen se soveltuu oikein hyvin. Mutta Turtle Beach, heillä on tosiaan, tällä yrityksellä on yli 30 vuoden kokemus niin kuin ääniteollisuudesta. Ja he on niin kuin keskittynyt ainoastaan ja pelkästään ääneen ja sen muokkattavuuteen, niin kuin, varsinkin peleissä. Eli Turtle Beach on niin kuin, todellakin niin kuin pelaajan pelikuuloke. Et siellä on niin kuin sellaisia asioita, mitä ei niinku muissa kuulokkeissa niinku löydy. Eli on olemassa myöskin näitä 300 euron, pikkasen alle 300 euron kuulokkeita, jossa sä voit tehdä niinku ihan siis käsittämättömiä asioita, millä sä saat niinku etua itsellesi pelaamisessa. Esimerkiksi tuodaan niinku räjähdysten äänet alas, mitkä on semmoinen niinku häiriötekevä. Ja taas niinku nostaa aseiden latausäänien ääniä tai askeleita, että sä kuulet, että hei, tuolla joku latasi aseen, että mikä tuo aina niin kuin etua siihen niin kuin sille pelaajalle. Koska kuitenkin, jos pelaa jotain Counter-Strikea, Battlefieldia, Call of Duty, niin tietää, että sä, kuinka tärkeää se on, että sä et niin kuin pidä ääntä siellä. Niin kuin. Kaikki pienimmätkin äänet, mitä sä kuulet, niin on niin kuin etu sulle. Joo, tää oli varmaan oikein hyvä infopaketti näistä. Me jäämme varmaan vähän testailemaan näitä. Ja kiitoksia sulle tästä esittelystä toisen kerran. Ja niin. Näihin kuviin ja kiitos vielä kerran. Kiitos. Näin. Me mennään jonnekin suuntaan. No niin, täällä on Arkkis-peliruukusta. Tässä on meillä haastattelussa Killi Microsoftilta. Sanotko vielä koko nimesi? Nimi on tosiaan Jarno Kallunkimättö ja mä toimin meillä Microsoftilla niin meidän Xbox-tiimissä ja Killi on lempinimi ja löytyy myös siellä pelitunnuksellani verkosta. Joo, kyllä. Sä tiedät näistä Microsoftin peliasioista. No niin, se olisi messuviikonloppu melkein ohi, sunnuntain viimeiset tunnit tässä käsillä. Ja niin, miltä sun hommat maistunut? Hommat on maistuneet siltä, että maistuneet Microsoftilta ja Halolta ja Horizonilta ja Nintendon puolesta on maistunut Wii Ulta aika vahvasti ja siellä on hyviä pelejä ollut ja Wii U tuntuu oikein mukavalta ja
sä voitkin kertoa loput sitten. Ai, että mitä täällä on ollut. Okei, okay, no tota, no siinä yhdessä pätkässä aika paljon kyllä tuli sanottu, mutta EN-alueella oli muutama peli edustuksessa siellä, Most Vanitya ja Medal of Honoria ja semmoista. Niin on Dead Space 3 ja Crysis 3 ja mä niistä kokeilin tota, vähän Most Vanitya ja tota Warfighteria, kun en ole tietysti Medal of Honoria ennen, mutta se on ihan, ihan jees. Jotain muutakin pelejä siellä oli. Ja sittenhän meillä oli tota PlayStation tuo alue. Siellä me pelattiin tuo Karun kanssa vähän tota Little Big Planet kartingia ja tota Epic Magia, jotakin kokeiltiin Arkiksen kanssa. Ja Move ohjaimella tosiaan kaikki, se karting oli sillä Move ratilla. En tiedä sen virallisempaa nimeä. Ja sitten siellä oli Skylandersia ja jotain tanssipeliä ja muuta showta siinä PlayStation-alueella. Ja sitten Book of Spells, lastenpeli, mutta siinä oli tota, jännä idea se, että siinä on semmoinen tavallaan kirja myös jonkinlaisena ohjaimena. Ja se on vaikka matolla ja sitten siitä se maailma jotenkin avautuu. Niin, mitähän muuta. Niin, no tietysti oli se Ubisoftia ja muuta oli sit siellä teltassa. Dishonored, Resident Evil 6, Assassin's Creed 3, Doom, kolmosen BFG, se nyt oikein meni, joo, se edition. Ja myös sitä vanha kunnon Doomia pääsi siellä pelailemaan. Siellä on kyllä vähän oudot ohjaimet. Madcatchin ohjelmat on vähän jännät. Mä en tiedä, että miksi ei ollut alkuperäiset, onko se nyt sitten joku sponssi täällä sitten Madcatchilla. Itse asiassa teidän alueellakin oli oikeastaan Madcatchin ohjaimia ja ne boksin ohjaimet. Sitten oli pelialan koulutusjuttuja. Siellä oli Kymenlaakson ammattikorkeakoulua ja Helsingin alueen kouluja ja tämmöstä. Pelilavalla sattui ja tapahtui. Siellä oli Killi ja Viivi veti ohjelmaa ja sitten oli myös tää Pelaajalehden Huttunen ja oli tää Thomas Puhakin siellä vetelemässä juttuja ja sitten tota siis Solta tai Skapoja tai jotain. Niin, tota, oliks vielä jotain? No, pelipuolelta ei tainnut olla siellä nämä kaksi mätti hienosti jotain futispeliä Windows 8:lla. Näytti aika huvittavalta. Angry Birdsillä oli täällä tota, kilpailu ja yksi napero vetäs yhdellä linnulla huipputuloksen ja lähti sitten lavalta veksi ja voitti koko paskan. Se oli ihan hieno. Hienoja, tuota, joo. Joo, tuota, no ei kai tässä mulla muuta. Minä voisin tästä vaikka lähteä, tällä kertaa en paskalle, minä lähden kotiin Lahteen. Hei. Hyvä Arkkis. Minä voisin täydentää tähän vielä sitä DigiExposta, että tota, 52 näyttelijäasettaja yhteensä ja 4776 neliömetriä, eli ihan mukava alue oli toi. Ja Windowsilla oli tosiaan iso toi standi siellä, siellä oli tota, just näitä Angry Birdsia pääsi pelaamaan ja Windows 8 laitteistoa monelta laitevalmistajalta ja Nokia oli siellä uutta Lumiaa sen sellaista. Eikä tässä. Arkis ei tainnut löytää kotiin. No joo, en tosiaan päässyt edes ulos täältä. Että, joo. Se on sit ongelma. Se on joo ongelma. Että jos nyt työdään piste tälle kakalle ja lähdetään ulos täältä. Mutta lupu happi kesken. Ha
Tää oli tässä tää DigiExpo Coast. Ensi vuonna nähdään. Joo, se on moro.